AudioPlayer on LED-tekniikalla toimiva elektroninen käsisoihtu, jolla voidaan korvata huviveneilyssä perinteiset pyrotekniset käsisoihdut ainakin joissain luokissa. Katsotaan, mitä paketti pitää sisällä. Käsisoihtu. Käyttöohjeet. Paristo 4 kappaletta AA-paristoon. Paristot ladataan perän puolelta ja tähän on vielä tämmöinen turvalukitus, jotta kansi ei vahingossa aukeaisi. Paristokotelo. Miinus miinukseen ja plussa plussaan. Kotelo paikalle ja katsotaan vielä, että navat tulee sitten kytketty oikein tässäkin. Kansi kiinni ja turvalukitus päälle. Siinä on on-off-kytkin ja ihan kääntämällä saadaan soihtu päälle. Siinä on perinteistä vilkkua sekä jossain vaiheessa sitten se rupeaa vilkuttamaan source-koodilla. Valo on erittäin kirkas ja sitä ei kannata suoraan katsoa. Ja kytkeytyy pois ihan kääntämällä off-asentoon. Vuorossa nyt vaan testataan, että kestääkö tuo soittu. 100 metrin niin kuin väitetään. Se on laitettu rosettiin kiinni. Ainakin tässä vaiheessa vielä palaa. Katsotaan, kun tulee pintaan. No niin, nyt se on käynyt surkeet. 100 metrissä katsotaan. Vieläkö toimii? Hyvin näyttää toimivan vielä 100 metrin jälkeen. Virallinen syvyys 94 metriä. Täysin ei. Kuten sanottu, niin toimii. Katsotaan vielä, että onko ottanut vedet sisään. Kuivalta näyttää. Kaikki hyvin siltä osin.